Tervetuloa katsomaan Marin Kässäpäivis videopodcastin vuoden 2021 jouluvlogia. Mä oon Mari ja Marin Kässäpäivis on mun käsityöaiheinen YouTube-kanava, jolla yleensä julkaisen videoita noin parin viikon välein. Nyt joulukuussa ajattelin taas kuvata jonkinlaista vlogia, tein viime vuonnakin niin. Eli kuvaan joka päivä jotakin ja muutaman päivän välein sitten kokoan niistä vlogijaksoja. Näissä videoissa tulee olemaan käsitöitä, niin kuin on normaalistikin mun videoissa, mutta myös paljon kaikkea muuta, erityisesti semmoista joulun odotusta ja jouluvalmisteluja. Tänäkin vuonna olen tehnyt Jämälanka joulukalenterivaihdon, niin ainakin joka päivä kuvaan sen joulukalenterin luukun avaamisen. Kuvasin tuossa juuri mun yrityksen eli Forbamman joulukalenterin uutta videoa. Mun yrityksellä on ollut monta vuotta joulukalenteri, jonka luukut on auenneet Facebook-sivulla ja kotisivulla. Viime vuonna tein sinne ensimmäiset videoluukut ja ajattelin tänäkin vuonna kerran viikossa tehdä semmoisen videomuotoisen joulukalenteriluukun. Ja kuvasin nytten tulevan eli toisen adventtisunnuntain videoluukkua, että saisin sen ajoissa editoitua ja ladattua YouTubeen. Laitan Formamman joulukalenterista ja niistä videoista linkkejä alle, jos haluatte mennä katsomaan. Nyt toisen adventtisunnuntain videossa koristellaan joulupalloja ja viikko sitten ilmestyneessä videossa tehtiin tekstitauluja. Mutta ajattelin, kun mulla on kamera tuossa viriteltynä ja olen varannut tämmöisen rauhallisen kuvausympäristön, että samalla voisin näyttää yhtä valmistunutta käsityötä ja sitten, jos muistaisin, laittaa myöskin kuvan yhdestä jo aikaisemmin valmistuneesta käsityöstä, mitä en ole valmiina teille näyttänyt. Olikohan ei viimeinen, vaan sitä edellinen normaali jakso, missä puhuin, että mulla on kiire tehdä vielä yhdet villasukat, että saisin tavoitteen täyteen, että joka kuukausi teen villasukat lahjoitukseen.
Ja oli sitten tulossa joulupakettitalkoot, mihin mennessä halusin ne villasukat tehdä. Ne oli siinä jaksossa vielä kesken ja mulla oli pari päivää aikaa ne tehdä. Sain ne ajoissa valmiiksi, sain ne viimeisteltyäkin ja ne meni jo joulupaketissa eteenpäin. Mutta laitan tähän väliin kuvan niistä. Eli ne on tehty seiskaveikasta tai muista paksuista sukkalangoista kolmosen puikoilla, 52 silmukkaa yhteensä, eli 13 silmukkaa puikoilla. Ja niistä tuli jotkut noin 4, 2, 4, 3 kokoiset muistaakseni. Viimeisimmässä normaalijaksossa mulla on ollut kesken sukat itselleni ja nyt ne on valmiit. Eli nämä on mun joulusukat, vaikkei olekaan jouluisen väriset. Olin Tampereen kädentaidot-messuilla Kässäpuodin osastolla apulaisena ja sain sitten apulaisen palkkiona valita sieltä lankavyhdin tai lankakerän jokaiselta messupäivältä. Ja ensimmäisenä valitsin tämän langan. Eli tämä on Vuonojen Pentti sukkalankaa Mokkojaanin värjäämänä sävyssä merenneito. Muistaakseni tässä on 100 grammalla 240 metriä vai 270 metriä, jotakin semmoista. Kolmosen puikolla tein. Mulla oli varressa 13 silmukkaa puikolla, eli yhteensä 52 silmukkaa. Ja sitten kantapään jälkeen kaventelin niin, että oli 12 silmukkaa puikolla, eli 48 silmukkaa. Ja malli on Meerisukat, eli mun mummon sukkaohje, jonka on kirjoittanut Ulla Nettineule-lehden mummajemme neuleet teemanumeroon tämän ohjeen. Ja nämä tosiaan mulle itselle. Mä tykkään, että sukat on mieluummin semmoiset napakat kuin löysät, niin nämäkin on nyt suoraan puikolta ilman viimeistelyä aika semmoiset piukat. Nämä on 37-38 blokkerilla, joka on mun koko, mutta ne ei oikein meinaa pysyä siellä, että vähän turhaan kiristää. Mutta uskoisin, että käytössä venevät oikein sopivaksi. Mä viime vuonna, vai koskahan tein nyt tuosta Mondimin siitä sukkalangasta sukat, jotka oli uutena ainakin pari numeroa, mulle liian pienet ja ne on venyneet käytössä oikein sopiviksi, niin uskoisin, että nämäkin venyy oikein sopiviksi. Ja nämä on vielä päättelemättä. Päätellä täytyy, mutta en tiedä viimeistelenkö näitä sen kummemmin sitten, että kun nämä tulee mulle itselle, niin otan varmaan vaan suoraan käyttöön. Mulla oli sitä lankaa 100 gramman kerä, tai siis vyyhti, ja jonkun verran siitä jäi. En ole vielä punninnut, mutta ihan kiva nöttönen, että tätä lankaa jäi. Ja olen jo ajatellut, että kun mulla on suurin piirtein samanvahvuisia kotimaisia tässä kotimaista villaa olevia sukkalankoja, niin yhdistelen niistä ehkä sitten lopuksi sukat. Tai sitten pitää hankkia jotain yksiväristä lisää ja yhdistelen niihin ne, mutta käyttöön tulevat varmasti. Ja jos keksisin niistä nyt pian jotakin tehdä, niin Kässäpuodin podcastilla on menossa se Suomalaiset jämät kal, missä käytetään siis kotimaisten lankojen jämiä. Niin jos äkkiä keksisin mitä teen ja olisi tarpeeksi jämiä, niin voisin osallistua siihenkin kaliin. Mutta sukat on ihanat, tykkään tosi paljon tästä väristä. Ton sukan terä nyt näyttää vaaleammalta kuin tämän toisen sukan terä. Tuosta välistä pitää leikata vähän pois. Sekosin ihan täysin sanoissani, en oikein itsekään tiedä mitä koitin sanoa. Ehkä jotakin semmoista, että kun on käsin värjätty lanka, niin se ei voikaan olla tasaisesti samanvärinen kaikkialta. Eli näissä sukkien terissä on eroa, varsinkin terissä sen huomaa, ei niinkään tuolla varressa. Että tässä, mikä on nyt ylempänä, niin siinä on enemmän noita tummempia kohtia tuossa sinisessä tai turkoosissa. Kun sitten taas tämä alempi on vähän niin kuin tasavärisempi, sieltä ei erotu niin paljon noita tummia kohtia. Mutta ei haittaa mitään, ne ymmärtää pariksi kuitenkin. Ja ihana väri edelleenkin mun mielestä. Ja kiva saada nyt sitten jouluksi itselleen uudet sukat käyttöön. Mä
En varmaan tänään kuvaile paljonkaan tämän enempää. Koitan saada tämänkin jakson nyt editoitua, eli tästä tuli se ensimmäinen jouluvlogin jakso. Ja huomenna ollaan sitten taas kuvaamaan uutta jaksoa, mikä toivottavasti tulee sitten jotakin jouluista. Me ollaan menossa viettämään jonkinmoista pikkujoulua tuttava pariskunnan luo, niin katsotaan, jos siellä muistan kuvailla sunnuntaina. Ja sitten toki on itsenäisyyspäivä, katsotaan mitä silloin tulee kuvailtua. Kiva, kun katsoit tämän vuoden ensimmäisen jouluvlogijakson, ja toivottavasti tulet katsomaan näitä koko joulukuun ajan. Todennäköisesti kuvan koko joulukuun ajan, enkä lopeta aattoon kuvaamista, vaan kuvaan ihan sinne vuoden loppuun saakka näitä.